mukaan ja kohta kuvaruutuun saapuu arvostavani taiteilija, jee, Miina Äkkijyrkkä. Tervetuloa Salmelaan. Se on kiva tulla Salmelaan, koska en ole siellä aikaisemmin ollut, en ole just käynytkään melkein, mutta arvostamieni kollegojen seassa ja nuorten rohkeiden kuvataiteilijoiden kanssa. Tunnen narsistista mielihyvää saadessani esittää mun veistoksia ja piirroksia siellä Suomen oikeasti kaikkein tällä hetkellä tyylikkäimmässä ja kansainvälistä tasoa täyttävässä kesänäyttelypaikassa, jossa on myös huolehdittu ympäristöstä ja huolehditaan myös asiakkaista.